Moikka vaan kaikille ja hyvää huomenta, se olisi sunnuntai. Mä ilmoittauduin just tämän päivän tankotunnille. Ilmoittauduin tosiaan tekniikka kakkostunnille, vaikka mä oon todennäköisesti erittäin ruosteessa. Mutta onneksi tuolla tunnilla on mulle tuttu ohjaaja, joten se varmaan ymmärtää, että mä saatan olla hieman ruosteessa. Ihan saakeli jees kyllä päästä pitkästä aikaa tangolle, josta toi tankoilu vähän vähentäisi mun ärsyyntymistä tällä hetkellä. Ja syy siihen, miksi mä oon ärsyyntynyt, on se, että se työnantaja peru eilenkin sen työhaastattelun. Mä päätin, että mä en enää soittele sen perään, en laittele mitään viestiä. Että mä sysäsin ihan pelkästään sen kontolle sen, että jos se haluaa mut työhaastatteluun, niin ottakoon yhteyttä. Mutta minä en laita enää tikkuakaan ristiin sen asian suhteen. Mutta joo, mun pitäisi tästä vähitellen alkaa ihmisöitymään, koska mun pitää lähteä keskustelemaan tuossa tunnin päästä. Pakko myöntää, että mä oon kaivannut tätä treenihabitusta. Tää mun tukka on kyllä yksi katastrofi tällä hetkellä. Tää on niin ylikasvanut kuin olla ja voi. Mutta mä leikkautan tän vasta sitten, kun mä menen porukoille. Koska siellä on vähän halvempaa. Mutta joo, mä laitan nyt tästä loput treenikamat valmiiksi. Doping-mömmöt mukaan. Mä oon kyllä oikeesti ihan liian ajoissa liikkeellä taas kerran. Kello on meinaan about 12, mun harkat alkaa varttin yli 1. Tosin, että mun pitää käydä kaupassa ja syödä jotain ennen harkkoja. Ette mä sitten tuuperru sinne. Okei, lähdetään katsomaan, että pysyykö tää ämmä enää tangolla. Harkat takana ja täytyy sanoa, että kyllä tuntuu muuten. Mutta täytyy sanoa, että meni paljon paremmin, mitä mä olin ajatellut. Nyt kotiin laittaa ruokaa. Ruoka on laitettu ja on syötykin jo. Ja nyt mulla on oikeesti niin euforinen olo, ettei mitään rajaa. Kroppaan kyllä sattuu tällä hetkellä ja sattuu taatusti vielä enemmän huomenna. Mutta tankoilu on vaan niin parasta ikinä. Oli tosi mahtavaa huomata, että mä rakastan tota lajia yhäkin yhtä paljon kuin aina ennenkin. Toi on oikeesti niin mun juttu kuin olla ja voi. Ajattelin tosiaan, että mä käyn kerran viikossa tunneilla aina kun mä oon täällä Lahdessa. Mä oon niin onnellinen tällä hetkellä. Liikunta oikeesti tekee ihmeitä. Pitäis tempaista itsensä ylös tästä sohvalta mennä siivoon toi keittiökuntoon. Eli pitäis tiskata tai siivota toi hella. Hella on oikeesti ihan törkeen ryömäinen tällä hetkellä. Koska jostain syystä siihen roisku pannusta ihan sikana kaikkea tavaraa. Nyt kun keittiö on siisti, niin mä voisin mennä tästä suihkuun. Suihkussa ollessa mä tajusin yhden jutun. Nimittäin sen, että mä en oikeesti asu tässä kämpässä enää vuoden päästä. Tai mahdollisesti mä en asu tässä puolenkaan vuoden päästä, jos mä pääsen syksyn yhteishaussa kouluun. Ja ei siis siinä, vaikka mä niin oikeasti haluan muuttaa Tampereelle, niin siitä huolimatta vähän hyytävää ajatella, että mä en asu tässä vuoden päästä enää. Tää on ollut mun koti kuitenkin yli 4 vuotta. Ja sit mä toisin, että ei helkkari, ei mulla ole mitään huonekalujakaan oikeastaan. Koska tässä kämpässä mun ainoat huonekalut on noin, mikä näkyy tuo taustalla. No mä lohduttaudun sillä, että porukoiden varastosta löytyy ainakin sänky. Niin ei tarvitse ainakaan sitten lattialla nukkua. Mä en oikein tiedä, minkä takia tää tajuaminen tuli mulle nytten, koska muutto ei ole mulle vielä ajankohtainen. Mutta joo, suihkussa tulee mietitty aina vaan kaikenlaista. Hitto, mä menisin nukahtaa tuohon sohvalle äsken. Vois mennä tästä piakkoin nukkumaan, että pääsis huomenna aikaisin ylös sängystä. Mulla meinaan olisi huomenna asioita, mitä mun pitäisi hoitaa. Ja muutenkin mun pitäisi saada ensi viikolla aika paljon aikaiseksi. Ensi viikosta vielä sen verran, mulla tulee silloin yksi aihevideo. Mä puhun siinä vakavasta aiheesta, mutta tärkeästä asiasta. Mutta joo, siitä ei sen enempää näette sitten. Mä lopettelen tämän videon nyt tähän. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti moikka!